Seuraavassa kuulet muutamia hyviä vinkkejä käytännön työelämän pelisäännöistä. Olethan ennen ensimmäistä työpäiväsi varmistunut, että missä sinun tulee olla, mihin aikaan ja mitä pitää olla mukana. Huomenna se alkaa. Vitsi, vähän siistiä. Mä käyn äkkiä kattoo hei niitten nettisivut vielä. Hattara, joo. Vitsi, hei mun pitää varmaan soittaa sinne. Pitäisköhän mun huomioida jotain vielä ennen työn alkamista. Joo, mä soitan sinne. Kahvila Hattara, Laura. No Pirre, tosi Pirteä tässä, moi. No moikka. Hei, mä olisin halunnut vaan vähän varmistella, että tuunko mä huomenna 8:00 töihin ja onko vielä jotain, mitä mun pitäisi huomioida sitten työn kannalta huomenna? No eipä tässä sen kummempaa, eli 8:00 aloitellaan ja ihan tärkeintä, että tuot itses paikalle. Eli hei, tervetuloa, nähdään huomenna. No hei, ihana kuulla. Hei, nähdään sitten huomenna. Moi moi. Moi moi. Älä myöhästy. Varaa kunnolla aikaa työmatkaan ja lähde mieluummin aikaisemmin kuin myöhemmin. Pukeudu työpaikan pukeutumiskoodin mukaisesti. Tervehdi reippaasti ja käy esittäytymässä uusille työkavereille sopivan tilaisuuden tullen. Anteeksi, että mä keskeytän. Mun nimi on Pirre. Moikka, mä oon Laura. Mä oon teillä uusi työntekijä. Kiva juttu. Tervetuloa meille töihin. Ja hei, oikein hyvää ensimmäistä työpäivää sulle. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Muistathan toimittaa verokorttisi ja tilinumerosi työnantajalle heti työsuhteen alkaessa. Kysy rohkeasti esimieheltäsi tai työkavereiltasi työpaikan taukokäytännöistä. Selvitä esimerkiksi ruoka- tai kahvitaukojen ajat, kestot ja paikat. Tartu töihin oma-aloitteisesti ja ennakkoluulottomasti. Kysy, jos et tiedä. Moi! Hei, mä sain äsken ton homman valmiiksi. Mitä voisin tehdä seuraavaksi? Hieno juttu. Voisit vaikka purkaa nyt tukkukuorman. Kiva juttu. Moi moi! Moikka! Parempi 100 kysymystä kuin yksi iso moka. Työpaikalla on varauduttu siihen, että taloon tulee uusi työntekijä ja hänellä on oikeus perehdytykseen. Uskalla siis kysyä. Sairastuminen ja muut poissaolot vaativat aina ajoissa ilmoituksen esimiehelle. Selvitä tämän työpaikaltasi sairauslomakäytännöt. Kahvilahattara Laura. Pirre tässä, moi. Hei, mä oon oksentanut viime yönä, enkä siis varmaan nyt valitettavasti pääse tänään töihin. Onpa harmi kuulla. Kannattaa toki jäädä siis kotiin. Mikäli tauti jatkuu vielä huomiselle, niin käythän lääkärissä ja toimitat meille sairauslomatodistuksen. Muihin poissaoloihin liittyen, ilmoitat niistä jo työhaastatteluvaiheessa, mikäli ne vaikuttavat työntekoosi. Työsuhteen päättyessä muistathan pyytää työnantajaltasi työtodistuksen sekä sovi mahdollisista suositteluista. Voit esimerkiksi kysyä esimieheltäsi, voisiko hän jatkossa toimia suosittelijanasi. Muuten työnantajalla ei ole automaattisesti velvoitetta antaa työtodistusta, vaan se toimitetaan vain pyydettäessä.